mä itse huomasin sen pari vuotta sitten mun kädessä etusormessa vähän niin kuin kämmen puolella semmoinen pieni piste ja aluksi mä ajattelin, että se oli joku lika ja sitten mä odottelin vähän, että se lähtee pois ja sitten mä oikeastaan unohdin sen. Meillä oli opinnoissa ihotautien kurssia ja siellä oli puhetta käden melanoomista ja sitten mä rupesin siellä harkassa kattelemaan sitä mun kättä, että onko tää nyt jotenkin huolestuttava ja sitten se opettaja huomasi, että mä katsoin sitä ja sitten se oli se, että no haluatko sä näyttää sen luomen sun kädestä ja sitten mä näytin ja sitten se oli silleen, että ei tää nyt hirveän huolestuttavalta näytä, mutta että kannattaa se poistaa, jos se huolestuttaa sua. No ei se sitä poistavaakaan lääkäriä hirveästi huolestuttanut, että sekin oli silleen, että no et poistetaan nyt, kun se sua huolestuttaa, mutta et ei hänkään ollut siitä mitenkään erityisen huolissaan, kun se oli niin pieni. No, se soitti mulle se lääkäri sieltä ja se itse asiassa kutsui mut sinne vastaanotolle heti sinä päivänä ja selitti tosi tarkasti mulle, että mitä nyt tulee tapahtumaan ja tosi hyvin niin kuin heti ekana päivänä sai kaiken tiedon tulevasta, että hän teki sen lähetteen plastiikkakirurgialle ja sitten siellä tehtiin se lisäpoisto. Sitten jotain kuukautta myöhemmin siitä. No kyllähän sitä kiinnittää enemmän huomiota siihen, että ettei ole auringossa ja suhtautuu vakavammin siihen, että ei palaa ja suojautuu tarkemmin. Ainakin vielä, kun on niin lyhyt aika siitä. Joo. Et he suositteli, että kerran vuodessa kävis semmoisessa luomitarkastuksessa ihan yleislääkärillä, että katsotaan kaikki luomet läpi ja semmoisetkin, mitä ei sit ite pysty seuraamaan. Kyllä, niihin kiinnittää enemmän huomiota, et ei mulla ole sellaista ehkä tarkkaa aikataulua tullut, että katson kerran kuussa tai jotain, mutta että aina katsoo niitä, kun katsoo omaa ihoa ja aika tarkkaankin huomaa kaikki luomet. No kyllä mä ajattelen, että jos on mikään semmoinen luomi, mikä on jossain vaiheessa mietityttänyt, niin kannattaa mennä aina näyttämään se. Että se on helpompi miettiä jonkun ammattilaisen kanssa sitä asiaa kuin yksin kotona.